Atrialta saatiin tänään Q2-tulosraportti. Sinänsä tämä jäi pikkasen ehkä odotuksista. Toteutunut liikevoitto oli 4,1 miljoonaa, kun konsensus ennuste oli 6,4 miljoonaa. Tämä pehmeä tulos johtui oikeastaan siitä, että food service-kanava oli odotettu heikompi ja vastaavasti sitten taas päivittäistavarakauppa ei sitten riittänyt kompensoimaan tätä menetettyä myyntiä food servicen puolella. Liiketoimintayksiköistä tämä tärkein, eli kotimaan yksikkö, oli aika lailla meidän ennusteiden mukainen. Suomessa tammi-toukokuun aikana vähittäistavarakaupan myynnin arvo on kasvanut 9%, eli siinä mielessä aika lailla odotettua. Ruotsi ja Venäjä taas oli sitten heikompia ja jäivät ennusteista. Siellä syynä oli nimenomaan se, että ravintolat ja pikaruokamyynti oli koronan myötä sitten heikkoja. Positiivista on se, että yhtiön mukaan kesäkuussa tilanne on alkanut kääntyä parempaan suuntaan. Q2 ei sinänsä ole yhtiölle tärkeä, vaan tulos tehdään Q3 ja Q4 aikana. Et sinällään yhtiö on nyt sitten paremmassa asemassa vuoden toisella puoliskolla. Meidän johtopäätös Atriasta on oikeastaan se, että yhtiö on oikein hyvä osinkopaperi. Ehkä tämä tämänhetkinen kurssi on pikkasen liian korkealla meidän makuun, mutta ehkä tämä Q2 pehmeä tulos sitten voi tarjota sijoittajille ihan hyvän ostopaikan.